Digitaaliset palvelut on asia, joka mahdollistaa tiedon hyödyntämistä entistä tehokkaammin. Hyvin monet asiat nykyään kytkeytyy internettiin ja se mahdollistaa tiedon keruun ja sitä kautta analysoinnin paljon tehokkaammin kuin aikaisemmin. Hyvänä esimerkkinä tästä on lypsyrobotit, joista tietoa saadaan lehmäkohtaisesti, päiväkohtaisesti. Ja tämä tieto voidaan sitten yhdistää esimerkiksi meidän tietokannoissa oleviin ruokintasuunnitelmiin ja tietoihin rehujen raaka-aineista ja niiden ravinnollisesta arvoista. Ja kun tämä sitten sovelletaan päivittäin siellä tilalla, niin pystytään sitten hyödyntämään huomattavasti paremmin tätä tietoa ja nopeammin tehdä korjaavia liikkeitä. Toinen, missä tietotekniikasta on selkeitä hyötyjä, niin on sitten erilaisten kustannusten säästö nimenomaan sillä, että pystytään prosesseja, toimintaprosesseja, liiketoimintaprosesseja tehostaa. Ja tästä hyvänä esimerkkinä on meidän verkkokauppa. Verkkokauppa on auki 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivää viikossa ja sieltä tuottaja saa omilla sopimushinnoillaan tilattua tuotantopanokset silloin, kun se hänelle parhaiten sopii. Ja tällä tietysti varmistetaan sitten se, että oikea-aikaisesti on rehut ja muut tuotantopanokset siellä tilalla ja pystytään sitten mahdollisimman hyvin pyörittämään sitä omaa liiketoimintaa siellä tuottajan omissa tärkeissä kohdissa.